Yksi ajanjakso tuli päätökseen tänään. Viimeinen muuttokuorma on auton kyydissä. Nyt ei ole minkään näköistä kiinteistöä hallussa Suomessa. Ei ole mitään. Lapset on Suomessa. Jotain pitää keksiä niille, mutta ajattelin tehdä videon siitä, että suoraan sanottuna näyttäen persettä Suomen malleja. Ja en tiedä miten sitä kauniisti sanoo. Äärettömän hienoa. Hienoa lähteä muualle. Siksi Suomen valtio on ollut menossa jyrkkään alamäkeen jo kymmeniä vuosia tai varmaan kymmeniä vuosia. Itse olen nähnyt sen vallihautojen toiselta puolelta ja molemmilta puolilta, niin valtion sisältä kuin siviilinä. Ja Suomessa on eletty tilanteessa, jossa suomalaisuus on ollut rikos. Hyviä esimerkkejä on Verkkokauppa.comin 2 miljoonan sakot, sähkökirjojen estäminen, musiikki, Spotify-tyylisen palvelun estäminen. Mutta kyllä se sopii, jos se tulee Ruotsista tai USAmaalta. EUn vapaata liikkuvuutta on ainoastaan pakolaiset. Muuten onkin sitten, että suomalaisia rajoitetaan. Ja verot ja maksut monille yrittäjille alkaa olla jo ihan käsittämättömät. Varsinkin nytten YEL-uudistuksen jälkeen konkurssien määrä on enemmän kuin koskaan. Rakennusteollisuus on pysähtynyt lähes täysin. Se on jännä, kuinka kuitenkin on rahaa syytää kaikkien hyvävelikerhoihin. Ja Suomi alkaa muistuttaa oikeasti Neuvostoliittoa, eli poliittisella johdolla on hillotolpat ja kavereilla on hillotolpat ja niitä muodostetaan koko aika lisää, jotta kaverit tienaisi enemmän. Julkishallinto paisuu, jolloin veroja pitää nostaa ja lopputulos on se ikävä tosiasia, että ne, jotka sinne joutuu jäämään, niin viimeinen sammuttaa valot. Kaikki, kenen kanssa on jutellut, niin sanoo samaa.
väitetään, että se on Ukrainan ja Venäjän pakotteet, mutta kun se on ollut jo 20 vuotta tulossa. Kaikkien valtion reagoimiset asiaan on nimenomaan ollut sitä, että saadaan rahaa enemmän ja nopeammin. Ja myönnetään kavereille 500 000, että käydään tutkimassa jotain lepakoiden kutua Somaliassa tai Suomi on mennyt ihan järjettömäksi. Ja sitten Suomen tuloveroista puolet Suomen kansasta tienaa vähemmän kuin mitä tarvitsisi tuloveroja maksaa tai kuuluu sinne minimiin. Ja sitten suurimman osan maksaa ne, jotka tienaa edes vähän yli keskiarvoja. Se on sääli, että kommunismi on Suomessa niin kuin pääaatteellisuus. Mutta mikäs tässä? Nyt ulkomaille ja matka jatkuu pidemmälle. Ja ei muuta voi sanoa kuin, että onnea vaan ja vittua ei kiinnosta. Paitakin on sopiva. En tiedä näkyykö. This is my life. This is good. Rick and Morty-sarjasta, kun Mortyä yritetään imeä kuiviin. Ostin tämän avioliiton aikana ja tämä sopi avioliittoon, kuten myös Suomen valtio, että fuck you. Suomeen tarkoitin. Paljon kavereita jää Suomeen, mutta valtio on perseestä. Että sillä.